Varttia huomenta kaikille. Paitsi teille, jotka olette vätyksiä, ryhdistäytykää nyt hemmetti soikoon. No, kuulitte sen Kontiovaaran suusta ensin. Eli siis tämän päivän agendana olisi puhua Pasilasta. Anteeksi nyt vaan, mutta mitä vittua täällä tapahtuu? No, aloitetaan susta, Pöysti, kun tulit noin tolleen esille. No, siellä oot, Pöysti, kyyninen. Ja siis Pöysti on Pasilan hahmo, joka on kyyninen ja tämän sarjan päähahmo. Ja mulla on itse asiassa yksi pieni video Pöystistä. Who's that Pokemon? Kyösti Pöysti, 30 pahemmalla puolella oleva kyyninen, päämäärätön mulkvisti. Ja kun siellä puhuit tuossa äskeisessä videossa Rauno Repomies, niin otetaan siut esille. Eli Rauno Repomies on hullu ylikonstaapeli, ei kun ton poliisiaseman johtaja, ja siis se on älyttömän vanha ja ihan täys hullu. Näette seuraavasta videosta, mikä on kyse. Koske mömmöihin enää metrin kepilläkään. Kas metrin keppiä mömmöjä, taitapa koskea niihin sillä vähän tuolle. Vähän sekoittele mömmöjä, niin saadaan Pöysti taas tehokkaaseen kuntoon. Ja Routalemmelle syötä näitä myös, niin loppuu se aina ne hölinä siinä. Ja Helkalle, saapas nähdä mihin suuntaan hän lähtee. Ja itsekin otan nyt muutaman saman tien tässä ihan vain nähdäkseni, että... Miksi minulla on rinnat? Ja Pöystin kaveri poliisikouluajoilta lähtien Tommi Neponen, jota vihataan sen takia, että hän suosii Pöystiä. Uskomatonta. Niin. Me käytiin 3 baarissa, juotiin hirveät kännit ja päädyttiin meille. Ohoho. Tosi meille päätyi 12 muutakin tyyppiä, jotka oli jotain se kavereita. Ja aamulla kun heräsin, niin kaikki mun WC-ankat oli juotu. Siis ne drinkit, ei niitä puhdistusaineita. Ne oli nekin juotu kyllä. Seuraavaksi Pekka Routalempi, joka on tyhmä. Ja hänen mielestä kaikki on jännää. Jännää. Teillä vasta arkistoista. Minä? Nimi? Mitä? Nimi. Kenen? Onko teillä nimeä? On. Mikä se on? Tämä on Kynä. Herran jestas, Pekka Routalempi! Kiitos. Se on minun nimeni, ei hänen. Ei ihmettä on arkistohommissa, Pekka. Sitten olisi Helga, joka on asehullu ja on vähän niin kuin Kontiossa ja Parmaksessa yksi nainen, kuka on se Vänskä. Ja hänen iskä ei tykkää, että hän on tyttö. Se haluaisi, että se olisi poika. Ja se Helga koittaa olla poika, mutta ei onnistu siinä. Helkasta minulla ei ollut videoita, mutta katsotaan loput videot. Paitsi onhan minulla vielä video yhdestä henkilöstä, jonka nimi on, tai itse asiassa 2, Holopainen ja Juntunen. Pistetään Juntusta turpaa. Isauela! Isauela! Holopaista turpaa! Jos minä nyt panen P:n päälle äänpilkutin, tuleeko P:stä silloin mahdollisesti pää? Tai jos minä panen P:n päälle öönpilkutin, tuleeko P:stä sitten mahdollisesti pö? Kysyn vaan. Ole kuullut asiasta, mutta jahka olen ottanut selvää, minkälaiset ihmiset sitä vastustavat ja kannattavat. Muodostan mielipiteeni ja käännän sen kerran vielä ympäri ja pelkistän sen mahdollisimman provokatiiviseksi.